Puutornimuuntamoilla on ollut merkittävä rooli sähkönjakelun kehityksessä. Sähköverkkoja jakelumuuntamoineen on rakennettu kaikkiin maailman maihin, mutta puisia tornimuuntamoita vain Suomeen, Ruotsiin ja Norjaan. Puumuuntamot palvelivat suomalaisia sähkönkäyttäjiä vuosikymmenten ajan. 1950-luvulta lähtien tornimuuntamoita alettiin korvata uusilla, luotettavilla pylväsmuuntamoilla, jotka ovat nyttemmin maakaapeloinnin myötä joutuneet antamaan tilaa puistomuuntamoille. Puiset tornit, joita maaseudulla oli enemmän kuin tiilirakenteisia, sopivat hyvin yhteen perinteisten pienten hyötyrakennusten kanssa. Vanhojen muuntamoiden huolella muotoilut yksityiskohdat ilmensivät arvostusta uutta valon ja voimanlähdettä kohtaan. Kymenlaakson sähkö halusi säilyttää palan historiaa ja muuttaa yhden puutornimuuntamon museoksi. Muuntamon rakenteet vahvistettiin ja se siirrettiin kokonaisena Hämeenkoskelta Elimäen kotiseutumuseon alueelle. Muuntamo on rakennettu 6. toukokuuta 1928 päivättyjen tyyppipiirustusten mukaan. Samanlaisia rakennuksia tehtiin runsaan 20 vuoden aikana noin 200 kappaletta eri puolille yhtiön jakelualuetta. Tämän museomuuntamon järjestysnumero oli 257. Sen vaiheet on mukana Maari Terrosen kirjassa Puutornimuuntamot, tarinoita sähkönsiirrosta. Rakennus valmistui Hämeenkosken, eli tuolloisen Hämeenläänin Kosken kunnan kirkonkylälle, nykyisen Aurinkotien varrelle vuonna 1937, jolloin pitäjä sai ensimmäiset muuntamonsa. Hämeenkoskella laajennettiin sähköverkkoa 1954, jolloin tämä keskustasta tarpeettomaksi käynyt puutornikoppi siirrettiin Huhdintien varteen, jossa se palveli aina vuoteen 2014 asti. Uudessa tehtävässään museomuuntamo kertoo vierailijoille sähkönjakelun historiasta ja kehityksestä. Se on samalla osa maamme historiaa, sillä sähköllä on ollut merkittävä vaikutus koko yhteiskunnan kehitykseen.